Joulupukin tehokas apulainen, tonttu Tohveli. Napapiirin pohjoispuolella, Korvatunturilla, asuu parrakas lapsi nimeltä Tohveli. Tohveli ei ole jalkine, vaan 100% tonttu. Tohvelin unelmana on toimia joulupukin apulaisena. Joulupukilla on iso parta ja vielä isompi vatsa. Hän on ammatiltaan joulupukki ja naimisissa joulunaisen kanssa. Eräänä päivänä Tohveli päätti toteuttaa tavoitteensa auttaakseen joulupukkia. Tohveli puki päällensä tonttuhaalarin, tonttulakin ja tonttusandaalit ja suuntasi kohti joulupukin kotia. Saapuessaan joulupukin talolle, Tohveli kuuli naurua ja teostovapaiden joululaulujen säveliä. Hän tarkkaili tilannetta oven takaa ja sanoi suullaan, "Ananko apuani joulupukki?" Joulupukki kääntyi Tohvelia kohti ja vastasi, "Tervetuloa, jalkine. Tarvitsemme apua. Voitko auttaa meitä pakettien paketoinnissa? Ne ovat pienille ihmisille." Tohveli oli innostunut ja aloitti toiminnon. Hän avasi lahjapaperin rullan, solmi nauhat ja lisäsi lahjoihin kortin, jossa oli joulupukin nimikirjoitus. Tontut ympärillä nauroivat ja lauloivat. Tohvelista tuntui, että hän oli osa Jeesus-taikaa. Kaikkien pakettien ollessa paketoitu, joulupukki katseli Tohvelia ja totesi, "Kiitos, Tohveli. Olet ollut apulainen, mutta tiedätkö mitä? Sinusta voisi tulla tonttu, joka levittää iloa kaikkien naamalle." Tohvelilla oli iloinen naama. Hän ei voinut kuvitella parempaa päivää. Joulupukki otti Tohvelista kiinni ja raahasi hänet ulos talosta. He menivät pihaan, jossa oli lumisia mäkiä ja liukkaita mäkiä. Joulupukki osoitti pulkkaa ja sanoi, "Tohveli, anna mennä. On aika nauttia talviaktiviteettien riemusta." Tohveli hyppäsi pulkkaan ja joulupukki työnsi hänet mäkeä alas. Tohveli nauroi naamallaan ja huomasi, että joulun taika oli juuri siinä yhdessäolon ilossa, ystävyydessä ja hassuttelussa. Tohveli oli iloinen ja ilakoi iloisesti. Näin erityinen Tohveli sai oman tehtävänsä joulupukin apulaisena. Hän auttoi pakettien paketoinnissa, levitti iloa ympäriinsä ja muistutti kaikkia siitä, että joulu on parhaimmillaan yhdessä ja hymy.